rannalla. Aamusta taas tuli syötyä vähän hedelmiä. Ja nyt on sen verran hyvä päivä, että tultiin sitten ottaa aurinkoa. Ja kerta nyt toi vedennousumus on alkanut tulemaan, niin päätettiin sitä äidin kanssa tulla katsomaan näitä kallioita ja vähän tätä vihreämpää puolta saaresta. Mutta joo, näillä eväin. No niin, päästiin Tuk-Tukista pois ja kohteena olisi nytten pieni ostosreissu markettiin. Tultiin tyttöjen kesken, kerta isäpuoli nyt jäi sinne hotelliin. Ei voinut siellä Tuk-Tukissa oikein kuvata, kun saksalaiset lähti niin hirveästi ääntä. Mutta joo, tästä lähtee. Ostokset hankittu, meikäläisellä on kesämekko, kesäpaitoja. Täällä on ihan sairaan kuumaa, me ollaan hikoiltu kuin pikkupossut ja nyt olisi tarkoitus lähteä pikkuhiljaa hotellille. Joo, siellä nähdään, moro! Ollaan nyt hotellihuoneessa. Marketissa tuli ostettua 1 hame, 1 musta hame, 2 hippitoppia, sitten tällainen huivi. Huomista varten kertaa olemme menossa aika aurinkoiseen veneilyyn ja tarkoitus olisi, että ei tulisi kärähdettyä. Käytiin myös hieronnassa ja tehtiin myös manikyyrit. Et nyt on varpaakynnet taas ihan viimeisen päälle ja nyt kehtaa taas kävellä beachillä ja hierojalla, kun meillä useasti kävi silleen, että tyypit saattoi ihan suoraan kommentoida, että ootte vähän niinku pedikyyrin tarpeessa ja siinä sitten nolona oli vähän kyllä me kohta ollaan menossa sinne, ettei ne oo hätä. Sellaiset hienot liilat varpaat tuli tehtyä. Huomenna tosiaan meikäläisen synttärit. Mennään pienelle, oikeastaan koko päivä venematkalle katselemaan saaristoa. Ja toivottavasti kaikki menee nappiin. Meikäläinen on vieläkin vähän flunssassa, kurkkuu särkeä ja on nuhaa. Mut muuten ihan jees, että vähän vieläkin passaa väsymystä, mutta pikkuhiljaa sen tuosta, että yritin tänään ladata ensimmäistä videoa, mutta ei se vieläkään näytä onnistuva, kun täällä on niin huono nettiyhteys, että meni 2 tuntia siinä lataamisessa, että sekään ei onnistunut, kun huomenna on 7 herätys, niin pitää mennä ajoissa nukkumaan. Mut joo, tällaista tänään. Ei oikein hirveästi päässyt kuvaamaan siellä marketissa mitään, kun kamerasta loppu muisti, mikä on sinänsä outoa, mutta toisaalta kun kuvaa HD:lle, niin 32 gigaa menee aika nopeasti täyteen, mutta pitäisi nyt löytää jostain muistikortti ja sit sitä pientä japanikrääsää, mitä mä en ole vieläkään tähän mennessä törmännyt, että on kyllä Stitchiin törmännyt Hello Kittyyn, mutta se Stitchkin oli niin ikämäisesti tehty, että okset pois ja mitään muuta tällaista anime-skeneä ei ole vieläkään tullut törmättyä, ei edes Narutoa, mikä olisi tosi outoa. Mut joo, ei tässä muuta. Huomiseen, moro!